Joo. Hei vaan kaikki. Eli lämpimästi tervetuloa tähän webinaariin, jonka aiheena on kiertotalouden perusteet teollisuusyrityksille. Olen Sirpa Keminen. Mä olen kiertotalousosaamista Päijät-Hämeeseen hankkeen projektipäällikkö. Tämä projekti on ESR-rahoittama ja se kestää 2 vuotta. Tässä hankkeessa kehitetään ja pilotoidaan työelämälle kiertotalouteen liittyviä koulutuksia tällä Päijät-Hämeen alueella. Samalla me testataan uusia menetelmiä ja toimintatapoja, miten ne soveltuvat työelämälle ja yrityksille. Tässä webinaarissa meillä on 4 loistavaa asiantuntijaa keskustelemassa meidän kanssa Sitralta, Motivalta ja Lankilta. Ensiksi sisällöstä sen verran, että meidän asiantuntijat esittäytyvät lyhyesti. Tämän jälkeen tulee lyhyitä alustuksia kiertotalouden perusteista ja onnistumis- ja teollisuusyrityksissä FISin eli Finnish Industrial Symbiosis Systeemin avulla. Tämän jälkeen asiantuntija vastaa näihin teidän etukäteen lähetettiin kysymyksiin. Sekä mikäli teillä tulee uusia kysymyksiä vastaan tämän webinaarin aikana, niin niitä voi kirjoittaa tähän chatboxiin tai nostaa käden ylös tämän kuvakkeen avulla, niin kuin Päivi Kärnä tuossa jo aikaisemmin mainitsikin. Lopuksi webinaarin yhteenveto. Eli minä toimin tämän webinaarin vetäjänä ja teknisenä asiantuntijana on Päivi Kärnä, joka on tämän kiertotaloushankkeen suunnittelija. Tämä webinaari tullaan taltioimaan projektin myöhäisempää käyttöä varten. Eli nyt aloitamme asiantuntijoiden esittäytymisellä. Eli Riitta Silvennoinen Sitralta, ole hyvä. Kiitos. Kiitos kutsusta tähän hienoon webinaariin. En olekaan aikaisemmin ollut tällaisessa samanlaisessa webinaarissa. Eli tulen Sitralta, Sitran kiertotaloustiimistä, ja Sitrahan on siis Suomen itsenäisyyden juhlarahasto, joka on annettu Suomelle 50-vuotislahjaksi, eli 50 vuotta sitten, ja tavoitteena tehdä hyvinvoivaa, kestävää Suomea. Ja meidän tiimi on tällainen hiilineutraali kiertotalous, ja siinä meillä on 2 tiimiä tämän avainalueen alla. Toinen on meidän kiertotaloustiimi, josta meitä on 11 ihmistä, ja sitten naapurit, eli reiskat on resurssiviisaat kansalaiset, ja he ovat enemmän tällaisessa kuluttajarajapinassa. Omilta taustoiltani olen tuolta Otaniemestä valmistunut kemian tekniikan puolelta ja tehnyt siellä lisensiaattityön ja sen jälkeen toiminut erilaisissa kemian, teollisuuden ja uusiutuvan energian projekteissa, prosessisuunnittelussa, konsultoinnissa ja projektihommissa. Ja nyt täällä Sitralla on aloittanut tosiaan tammikuun alussa tässä kiertotaustiimissä. Eipä sen enempää nyt tässä vaiheessa. Kiitos Riitta. No niin, ja sitten olisi Motivalta. Paula Eskola on linjoilla. Hei vaan, näkyykö mun kuvani? Ei näy vielä vai? Näkyykö nyt? Joo, eli hei, olen tosiaan Paula Eskola Motivassa. Motivahan on tämmöinen valtion yritys, joka edistää energia- ja materiaalitehokkuutta Suomessa. Ja itse olen täällä toiminut asiantuntijana nyt noin 9 vuotta materiaalitehokkuuden ja nyt viime vuosina myöskin kiertotalouden asiantuntijana. Ja ennen Motivaa olin VTT:llä tutkijana. Sielläkin oikeastaan nämä tutkimusaiheet liittyivät kiertotalouteen, koska me tutkittiin erilaisten teollisuuden sivuvirtojen hyötykäyttömahdollisuuksia ja niiden ympäristövaikutuksia. Eli siinä mielessä on tätä aihepiiriä käsitellyt oikeastaan koko työurani ajan.
ja mukavaa tosiaan päästä mukaan tähän webinaariin. Kiitoksia. Kiitos Paula. Ja sitten Ilkka. Onko Ilkka Hippinen langoilla? Paikalla on käännellä vähän kameraa tässä. Hei, siis Ilkka Hippinen ja johtavana asiantuntijana materiaalitehokkuus- ja energiatehokkuusasioissa ja seurannan ja vaikutusten arvioinnin asioissa täällä Motivassa nyt 6 vuotta. Ja koordinoin tällä hetkellä myös materiaalikatselmustoimintaa ja teollisten symbioosien kansallista toimintaa. Ja tausta tulee olen opiskellut Lappeenrannassa energiatekniikkaa ja sitten 20 vuotta tehnyt erilaisia energiatehokkuuteen liittyviä ja energiatuotantoon liittyviä juttuja tuolla TKK:lle Aalto-yliopistossa. Ja nyt tosiaan 6 vuotta sitten Motivassa. Kiitos Ilkka. No niin, ja nyt varmaan. sitten viimeinen asiantuntija, eli Pia Haalamkilta. Ole hyvä, Pia. No niin, moikka vaan. Liikuks mä? Tukka hyvin varmista ennen kuin Päivi laittaa mut siihen näkyviin. Joo, moi asiantuntijoiden joukossa. Saan olla täällä ja hauska oli toi Sitran Reiska-ryhmä, koska meillä kanssa on tämä meidän Reiska-projekti täällä. Että se on tunnettu henki täällä kiertotalouden piirissä. Tässä Lamkilla on ollut 2 vuotta opettajana. Kiitos. Joo, eli kerron tässä lyhyesti nyt, että mitä on kiertotalous ja miksi siitä puhutaan juuri nyt niin paljon, että puhutaan tänään kaikki samasta asiasta. Tässä on nyt määritetty tätä kiertotaloutta, eli kiertotaloushan on siirtymistä pois siitä lineaaritaloudesta, mikä vallitsee pääasiassa tällä hetkellä, eli otetaan, valmistetaan, kulutetaan ja sen jälkeen heitetään pois. Eli kiertotalous perustuu resurssitehokkuuteen ja siinä materiaalit kiertää ja ne säilyttää arvon siinä kierrossa.
Kiertotalous pyrkii maksimoimaan siihen tuotteisiin ja niiden raaka-aineisiin sitoutuneen arvon mahdollisimman pitkään, eli niillä samoilla materiaaleilla on katetta useampaan kertaan. Kiertotaloudessa tuotannossa ja siinä kulutuksessa syntyy mahdollisimman vähän hukkaa ja jätettä, eli niitä energiaa ja materiaalia käytetään mahdollisimman säästeliäästi ja mahdollisimman monta kertaa. Lisäarvoa tuotteelle voidaan saada elinkaaren aikaisilla palveluilla, kuten älykkäillä digitaalisilla ratkaisuilla, jakamistalouden ratkaisuilla ja huoltopalveluilla. Ja kiertotalous kattaa sekä biotalouden että teknologiateollisuuden kierrot. Tämä on niin kuin Sitran määrittämä kiertotalous on niin kuin kattokäsite tälle biotaloudelle ja teknologiateollisuuden kierroille. Voi olla muitakin määritelmiä kiertotaloudelle, mutta selkeytenä se. Miksi kiertotaloudesta puhutaan niin paljon ja juuri nyt? Jos me jatkaisimme niin kuin me nyt ollaan eletty, niin me tarvittaisiin 5 maapalloa. Eli noin 80% kuluttajatuotteista ja materiaaleista käytetään tehottomasti. Ja esimerkiksi rakennusana, niin niistä rakennusmateriaaleista niin jätteeksi menee jo 10-15%. Autojen käytössä niin autot seisoo 92% käyttöajasta ja toimistojakin käytetään vain noin 40%. Sen lisäksi raaka-aineen tarve kasvaa ihan huomattavasti. Eli tällä tavalla emme voi jatkaa. Sitra on julkaissut tällaisen kiertotalouden tiekartan. Se julkaistiin viime syyskuussa. Siihen kiertotalouden tiekartan työhön osallistui 1000 toimijaa ja siihen saatiin 250 toimenpide-ehdotusta, joista 66 nostettiin tälle kiertotalouden tiekartalle. Tämä koko tiekartta ja kaikki toimenpiteet ja pilottihankkeet löytyy netistä ja sen tarkoitus olla dynaaminen, eli sitä päivitetään sen mukaan, miten ne projektit etenee. Ja tämä tiekartta on ollut tällainen ensimmäinen kiertotalouden tiekartta maailmassa, eli Suomi onnistui tässä asiassa olemaan jopa Ruotsin edellä, ja Ruotsi on toki tullut nyt tässä hyvänä perässä, ja katsotaan, miten saa kirittyä. Ja tässä tavoitteena tässä kuvassakin nyt kiertotaloudessa on kuvata se koko arvoketju ja herättää ihmiset ajattelemaan sitä arvoketjua sieltä alkutuotannosta ihan tuohon loppuun asti ja kuinka ne kiertää takaisin käyttöön ne materiaalit. Eli keskityt enemmän tämän kokonaisuuden miettimiseen, optimoimiseen kuin sen yhden pienen palasen. No, miksi kiertotalouteen kannattaa siirtyä? Toki näiden raaka-aineiden rajallisuus, ilmastonmuutokset ja muut syyt on selkeitä syitä, mutta kiertotaloudessa on myös tosi iso taloudellinen potentiaali. Eri selvitysten pohjalta on arvioitu, että Suomelle on noin 2-3 miljardin potentiaali vuosittain siinä, että siirtyy kiertotalouteen. Mistä tämä potentiaali sitten koostuu, niin tässä on nyt jaettu niitä vähän eri alojen välille. Konepajateollisuudelle on noin 400 miljoonan potti tuolla tarjolla ja se on laskettu ja arvioitu sillä, että siirrytään enemmän leasing-ratkaisuihin ja modulaarisiin malleihin. Metsäteollisuudessa lisäpotentiaalia on laskettu ligniinistä, eli ligniinin hyödyntämisen korkea-arvon tuotteeksi, mutta myös bulkkituotteeksi, eli yli 200 miljoonan euron potentiaali. Myös tuhkia on vähän laskettu mukaan tuohon summaan. Ruokahävikin minimoinnissa on 160 miljoonaa. Kuluttajien jakamistalous ja second hand markkinat on myös merkittävä 450 miljoonan markkina. Rakennusalalla tuo potentiaali on laskettu ihan siitä, että kiinteistökannan käyttöasteen parantamisella voitaisiin saada noin suuri markkina. Tuo ravinteiden kierto puolestaan,
tulee siitä, että olisi lannoitevuokrausta. Sitten härkäpapuja voitaisiin käyttää tuontisoijan korvaajina. Iso osa, eli melkein 150 miljoonaa, niin biokaasutuksesta. Ja sen lisäksi on 200 miljoonan euron hyöty siitä, että Itämeren rehevöityminen vähentyisi. Ja tämän lisäksi tietenkin täytyy vahvistaa tätä kiertotalouden toimintaympäristöä. Kiertotalouden malleilla ei ole mitään menestymisen mahdollisuuksia, jos niiden lopputuotteilla ei ole kysyntää. Eli vahvistamalla kysyntää, joka suuntaa näitä yrityksiä kiertotalouteen, niin nykyiset markkinat ja politiikat ja sääntelymekanismit myös saadaan tukemaan kiertotaloutta. Sitra on julkaissut tällaisen kiertotalouden kiinnostavimmat listan, ja sillä listalla on nyt, tuossa on näköjään vanha tieto, eli nyt viime viikolla sille listalle on nyt 54 suomalaista yritystä. Ja sinne on nostettu sellaisia esimerkkiyrityksiä, jotka jo näyttää, että miten kiertotaloudesta on mahdollista saada liiketoimintaa. Eli ne on ihan konkreettisia
Kiitos Riitta. Siinä olikin niin paljon asiaa, että osa tästä on näitä kysymyksiä jo tuli vastattua, mutta otetaan tähän vielä nyt toinen alustus. Ja tästä onnistumisia teollisuusyrityksissä FISin avulla Paula Eskolan esitys ja otetaan sitten näitä kysymyksiä. Että otetaan nämä alustukset tässä ekana ja sen jälkeen sitten kysymyksiä, että mitä tuolta on tullut. Eli Paula, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tosiaan aiheena oli tämä onnistumisia teollisuusyrityksissä FISin avulla ja tämä FIShän on tosiaan, niin kuin aikaisemmin jo mainittiin, niin se on tämmöinen kuin Finnish Industrial Symbiosis System, joka on Motivan ja Sitran yhdessä kehittämä teollisten symbioosien toimintamalli, joka lähtee niin kuin, tai jonka innoittajana on tämmöinen Britannian vastaava teollisten symbioosien ohjelma, jonka toimintatapoja lähdettiin ensin testaamaan täällä Suomessa ja sen jälkeen sitten kun todettiin, että toimintatavat sopii aika hyvin tänne meillekin, niin lähdettiin sitten tätä FIS-nimellä sitten lanseeraamaan ja käynnistelemään täällä Suomessa ja toiminta käynnistyi tuossa 2014 loppupuolella, eli ollaan nyt 3 vuotta kohta tätä toimintaa viety eteenpäin. Ja jos nyt kuitenkin palataan siihen, että mikä on teollinen symbioosi, niin meillä on tämmöinen määritelmä, eli teollinen symbioosi on useamman yrityksen tai muun toimijan muodostama kokonaisuus, jossa nämä tuottavat toisilleen lisäarvoa hyödyntämällä tehokkaasti toistensa raaka-aineita, energiaa, teknologiaa, osaamista ja palveluja. Pitkä lause, mutta ideana on kertoa se, että tässähän on kysymys usein siitä, että hyödynnetään sivuvirtoja toisen toimijan raaka-aineena tai tehdään niistä sivuvirroista uusia tuotteita. Ja siinä kun näitä symbiooseja muodostetaan, niin tarvitaan toki niin kuin useammanlaisia toimijoita, eli siinä on se raaka-aineen niin kuin tarjoaja, eli se jolla on se sivuvirta esimerkiksi, ja sitten on se hyödyntäjä. Ja sitten siihen tarvitaan lisäksi usein myöskin jonkinlaista teknologiaa tai osaamista tai palvelua. Eli se on tämmöinen useamman toimijan kokonaisuus. Ja näitä tämmöisiä perinteisiä esimerkkejä on Suomessa jo niin kuin esimerkiksi metsäteollisuushan
on toiminut tämmöisissä symbiooseissa oikeastaan ihan alusta asti, eli siellä on hyödynnetty hyvinkin tarkkaan sivuvirrat vähintään sitten energiana ja pyritty siihen, että saataisiin ne kaikki raaka-aineet mahdollisimman hyvään käyttöön, mutta toki koko ajan asiat kehittyy ja sielläkin on edelleen vielä kehityskohteita. Eli tosiaan lähtökohtana symbiooseissa voi olla tämä sivuvirtalähtökohta, eli on joku jäte tai sivuvirta, josta halutaan päästä eroon. Tai sitten voi olla toisinpäin, eli että halutaan hyödyntää jotakin sivuvirtaa siihen, että saataisiin siitä tehtyä tämmöisiä arvokkaampia tuotteita. Tai sitten voidaan haluta korvata näitä luonnon raaka-aineita jollakin muulla kestävämmällä vaihtoehdolla ja saada tosiaan niitä materiaaleja kiertoon sen sijaan, että otettaisiin aina vaan niitä uusia luonnon raaka-aineita käyttöön. Ja sitten toki tässä yhteydessä myöskin on mahdollisuus niin kuin uuden teknologian ja palveluliiketoiminnan kehittämiseen ja synnyttämiseen. Näitä oikeastaan kaikkia esimerkkejä tulikin tuossa edellisessä esityksessä jo käsiteltyä. Eli mä en ehkä käy tässä nyt sen tarkemmin esimerkkejä läpi. No sitten, että minkä tyyppisiä tai minkälaisten toimijoiden välillä näitä symbiooseja voi olla, niin useinhan ne on tietysti niin kuin yritysten välillä. Voi olla kaksi yritystä tai useampi. Tai sitten voi olla myöskin organisaation sisäisiä symbiooseja, eli jos puhutaan jostakin isosta konsernista tai metsäteollisuudesta vaikka, niin siellä on nimenomaan niitä symbiooseja siellä organisaation sisällä. Sitten voi olla teollisuuspuistoja, missä on hakeutunut samaan lähiseudulle niin kuin yrityksiä, jotka sitten hyödyntää toistensa sivuvirtoja tai hukkalämpöä tai muuta. Eli ne kaikki toimijat on siellä keskenään jollain lailla symbioosissa. Ja tosiaan sitten aina nämä symbioosit ei ole niin kuin, tapahdu minkään puiston sisällä, eli joskus on pidemmätkin etäisyydet kyseessä, eli voi olla tämmöisiä alueellisia tai jopa niin kuin kansallisia tai kansainvälisiä symbiooseja. Tiettyjä materiaaleja kannattaa kyllä kuljettaa pidempiäkin matkoja, vaikka usein toki sitten taas se kuljetusmatka on niin kuin tärkeä kriteeri, että se ei olisi liian pitkä, jos puhutaan tämmöisistä suurista massoista. No sitten jos mennään tähän FISiin, niin tosiaan tämän toimintamallin idea on se, että edistetään tai autetaan yrityksiä tehostamaan tätä teollisten symbioosien niin kuin toteutusta ja synnytetään sitä kautta sitä uutta liiketoimintaa. Eli aktiivisesti tunnistetaan niitä symbiosimahdollisuuksia, uusia symbioosikumppaneita, mihin tätä materiaalia voisi hyödyntää, olisiko semmoista toimijaa tässä jossakin lähiseudulla ja niin poispäin. Ja sitten myöskin pyritään niitä mahdollisia esteitä poistamaan, jos esimerkiksi tarvitaan vielä jotakin selvityksiä tai tutkimuksia tai ympäristöluvitusta tai muuta vastaavaa. Eli tämä on tämmöinen käytännön työkalu nimenomaan näiden symbioosien edistämisessä ja tämän kiertotalouden edistämisessä. Tässä voi nähdä myöskin niin kuin tämmöisiä aluetaloudellisia hyötyjä, koska tämä toiminta on kuitenkin pitkälti tämmöistä alueellista. Ja sitten myöskin se on tärkeää, että pyritään nostamaan sitä materiaalien jalostusarvoa, eli ei tyydytä välttämättä siihen, että materiaali menee jo tällä hetkellä johonkin hyötykäyttöön, vaan pyritään hakemaan ja aikaansaamaan niitä niin kuin korkeamman arvon tuotteita ja palveluita tätä kautta. Ja toki sitten tavoitteena tässä toiminnassa on nimenomaan tämän liiketoiminnan niin kuin edistäminen tai uuden liiketoiminnan synnyttäminen, niin sitä kautta sitten toki työpaikkoja ja myöskin sitten
näiden päästöjen ja muiden ympäristövaikutusten vähenemistä. No sitten miten tämä toiminta on organisoitu, niin käytännön työ tapahtuu tämmöisissä alueellisissa hankkeissa, eli meillä on aluekoordinaattorit, jotka sitten auttaa yrityksiä siinä näiden symbioosikumppaneiden löytämisessä ja sitten niiden itse symbioosiaihioiden niin kuin edistämisessä, että saataisiin ne oikeasti toteutumaan. Eli käytännön työ tapahtuu siellä ja sitten Motivan roolina tässä on ollut tämmöinen niin kuin kansallinen koordinointi, eli me ollaan sitten autettu ja koulutettu näitä aluekoordinaattoreita, annettu heille työkaluja, käytännön opastusta ja verkotettu näitä aluetoimijoita keskenään. Ja sitten meillä on tämmöinen tietokanta Synergi nimeltään, joka on kaikilla käytössä ja sinne sitten viedään näitä resurssitietoja ja sitä kautta sitten etsitään myöskin niitä uusia symbiosimahdollisuuksia. Ja se on niin kuin ollut meidän hallinnoima, mutta kaikilla toimijoilla sitten yhtäläisesti käytössä. Ja tästä näkee nyt nämä meidän alueelliset hankkeet, mitä on käynnissä, eli tuossa tuommoisella vihertävällä värillä on merkitty ne alueet, missä meillä on hankkeita, eli aika hyvä kattavuus alkaa olla jo Suomessa tällä hetkellä. Että meillä on noin, mistähän syystä toi numerointi on mennyt tuossa jollain lailla sekaisin, mutta meillä on nyt 13 hanketta käynnissä ja tosiaan valmisteilla on vielä neljä muuta, eli kohta ollaan niin kuin saatu jo koko Suomi katettua, mikä on toki meillä myöskin tavoitteena. Ja yhtenä keskeisenä toimintana meillä on aluekoordinaattorit järjestää tämmöisiä työpajoja, missä yritykset jakaa tietoa keskenään siitä, että minkälaisia resursseja olisi tarjolla ja mitä toisaalta sitten minkälaisia tarpeita on ja sitten pyritään tekemään sitä matchmakingia, eli hakemaan niitä mahdollisia symbioosikumppaneita ja sitä kautta sitten lähdetään viemään niitä symbiooseja eteenpäin. Eli tämä on yksi tapa niin kuin kerätä sitä tietoa ja saada niitä yrityksiä mukaan. Toki aluekoordinaattorit on koko ajan yhteyksissä yrityksiin ja sitä kautta niin kuin myöskin sitten hakee uusia toimijoita tarpeen mukaan sitten niihin symbiooseihin. Ja tietenkin just tätä synergiohjelmistoa voidaan sitten käyttää sitten myöskin apuna tässä, eli sieltä löytyy sitten niitä resursseja, mitä sinne on tässä ajan myötä viety. Ja tässä on yksi esimerkki meidän Jyväskylän työpajasta, missä oli BioGTS, joka on tämmöinen modulaaristen tämmöisten biopolttoaineratkaisujen tai biojalostamojen niin kuin, toimittaja. Ja he oli silloin vielä ihan alkuvaiheessa heidän yritystoimintaansa ja tulivat työpajaan ja etsivät sieltä sitten kumppaneita ja sieltä löytyi sitten tämmöisiä niin kuin raaka-ainesymbiooseja, eli siellä oli elintarviketeollisuusyritysten edustajia, joilla oli sitten tietynlaisia sivuvirtoja, joita he pystyivät tarjoamaan. Sitten oli logistiikkayritys, joka sitten ilmoitti, että he voisivat kuljettaa nämä materiaalit ja toisaalta myöskin hyödyntää sitten sitä polttoainetta, mikä täältä biojalostamolta sitten tulee. Ja sitten myöskin energiayhtiö oli kiinnostunut tästä uudesta teknologiasta. Eli tässä vaan kuvataan sitä, että näitä symbiooseja voi tosiaan olla erityyppisiä. No, tässä on vähän lukuja siitä, että kuinka paljon meillä on yrityksiä tällä hetkellä mukana. Tämä on itse asiassa nyt viime vuoden lopun tilanne, eli noin 600 yritystä ja synergiamahdollisuuksia on tunnistettu tuommoinen 2500,
jotka sitten osa niistä on yritykset itse vieneet eteenpäin ja osassa on ollut sitten meidän koordinaattorit sitten mukana auttamassa. Ja no tästä synergiasta oikeastaan jo kerroinkin, että tämmöinen ohjelmisto on käytössä ja se on kaikilla näillä meidän aluekoordinaattoreilla käytössä. Ja siinä on oikeastaan toimii kyllä ihan hyvin, mutta ainoa niin kuin haittapuoli, mikä on tähän mennessä todettu, on se, että sinne ei yritykset itse niin kuin pääse suoraan sinne sitä käyttämään, vaan joutuvat olemaan meidän koordinaattoreihin yhteyksissä ja sitä kautta sitten niin kuin selvittelemään niitä uusia symbioosikumppaneita. Eli toiveena on ollut se, että saataisiin semmoinen avoin tietokanta käyttöön, mikä olisi kaikille saatavilla ja tämmöistä nyt myöskin mietitään, että jos semmoista sitten lähdettäisiin kehittelemään. No sitten vielä lopuksi muutamia case-esimerkkejä, mitä meidän aluehankkeissa on viety eteenpäin. Eli pyrin tässä kuvaamaan sitä, että tässä on niin kuin hyvin erityyppisiä materiaaleja. Siihen ei ole mitään rajoitusta, eli meillä voi olla biopuolen ja teknisen puolen ja muoveja ja mitä tahansa materiaaleja. Sitten myöskin niin kuin yrityskoko vaihtelee hyvinkin paljon, eli meillä on ihan todella valtavia suuria yrityksiä ja sitten on paljon pieniä yrityksiä ja kaikkea siltä väliltä. Eli esimerkiksi tuolla Meyerin Turun telakalla, niin siellä oli tämmöinen opiskelijakeissi, missä opiskelijat etsi tämmöiselle muovikelajätteelle hyötykäyttökohteita, eli hyvinkin tämmöinen spesifi keissi, mille sitten löytyikin käyttökohteita. Sitten esimerkiksi Tiileri, joka on tiilien valmistaja, niin he on tämän toiminnan kautta etsineet niin kuin uusia sivuvirtoja, mitä he voi käyttää sitten tiilen raaka-aineena korvaamaan neitseellistä materiaalia. Sitten meillä on tämmöisiä ihan maatilakokoluokan symbiooseja, eli maatilakokoluokan biokaasulaitos ja sitten myöskin tämmöistä liikennebiokaasun tuotantoa maatilalla. Sitten taas, jos mennään toiseen ääripäähän, niin oli tämä SMA Mineral tuolla Torniossa, jossa syntyy todella suuria määriä, eli 40 000 tonnia vuodessa kalkkipitoisia sivuvirtoja, ja niille on haettu sitten erilaisia hyötykäyttökohteita. Ja toinen iso case on Kokkolan suurteollisuusalue, joka on jo sinänsä symbioosi, ja nämä toimijat toimii hyvinkin tiiviisti toistensa kanssa symbioosissa, mutta sitten siellä on tiettyjä virtoja, mille ei tällä hetkellä ole järkeviä käyttökohteita, ja niille nyt sitten haetaan tässä hankkeessa sitten, eli tehdään ihan tutkimus- ja kehitystyötä sitten haetaan uusia. Kiitoksia Paula. Ihan aikataulussa ollaan, että ei mitään. Ja tosissaan kiitos molemmille näistä hyvistä alustuksista, että oli paljon asiaa. Ja kuten mä sanoinkin, että osa näistä kysymyksistä on varmaan sisältyy näin tein esityksiin, mutta me voitaisiin siirtyä nyt näihin kysymyksiin, mitä me ollaan saatu saatu Sen verran me huomattiin, että tuohon chattiin oli tullut, että tuleeko nämä esitykset, saako osallistujat nämä esitykset, niin ne on tulossa tähän tai jo mahdollisesti tullutkin tähän meidän projektin sivuille, eli lamp.fi/kiertotalousosaamista, niin nämä materiaalit tulee sinne ja sieltä pystyy sitten vielä tutustumaan. Mutta sitten lähdetään näihin kysymyksiin, mitä me ollaan saatu. Ja ensimmäiseksi vaikka Riitalle kysymys. Nämä kaksi on ehkä samanlaisia ja kuten tässä tulikin jo todettua, että nämä varmaan oli jo näissä sun esityksissä, mutta että onko sinulla jotain lisättävää tai kiteytettynä, kun tämmöisiä kysymyksiä on tullut, kun mitä tarkoittavat teolliset symbioosit käytännössä kiertotaloudessa? Ja toinen kysymys vähän samantyylinen, että millaisia teollisia symbioosia on syntynyt jo Suomessa?
Olisiko sulla jotain lisättävää, Riitta, tähän sun esitykseen tai jollain muulla? Joo, kiitos Motivalle hyvästä esityksestä. Siinähän aika hienosti jo tuotiin esille näitä paljon erilaisia kiertotalouden symbiooseja. Muutaman kohdan vielä nostaisin esiin, eli ehkä on vielä paljon hyödynnettävää varmasti, mistä mainitsitkin tuossa aikaisemmin, mutta erityisesti ehkä yhteistyö kaupunkien kanssa, että kuinka voitaisiin saada niin kuin nämä symbioosit osaksi ihan tällaista kaupungin strategista tekemistä, ja voisiko siellä niin kuin hyödyntää näitä hukkalämpöjä tai jotain muuta mahdollista ihan siinä kaupungin toiminnassa. Ja toinen, mistä vielä haluaisin korostaa näissä teollisissa symbiooseissa, että niitä ideoita ja niitä yhteistyötä niin saattaa löytyä niin kuin aika yllättävistä paikoista, että ei kannata pysyä siinä omalla tavallaan alueella, vaan lähteä rohkeasti just ylittämään raja-aitoja, että kannattaa ehkä miettiä just siinä, että voisiko joku maanviljelijä hyötyä tästä teollisuuden hiilidioksidista tai hukkalämmöstä, tai kuten tämä kalan kasvatusesimerkki on mun mielestä hienoa, että on tuotu nyt kalan kasvattamoja hyödyntämään hukkalämpöjä. Eli nämä teolliset symbioosit niin ei rajoituta miettimään sitä, että se olisi pelkästään tällaisia teollisuusyrityksiä, vaan laajennetaan sitä symbioosikäsitystä ihan muuallekin. Ja mitä teollisia symbiooseja on jo syntynyt Suomessa, niin Paula tuossa hienosti niitä toikin esille vielä. Nostaisin yhden meidänkin avainhankkeen, on tuolla Kemi-Tornion alueella on yksi tällainen iso teollinen symbioosi, ja siellä he on laskenut jopa tämän symbioosin arvon, että se on noin 200 miljoonaa euroa tuonut se symbioosi lisää liiketoimintaa, ja siinä on pelkästään niin kuin suorat vaikutukset, ei ollenkaan mitään välillisiä kustannuksia. Eli paljon on jo syntynyt, mutta paljon on vielä tehtävää. Täällä on tullut kysymys nyt tähän vielä. Kiitos vaan, Riitta. Katsotaan. Joo. Eli täällä on tullut Juha-Matilta tämmöinen kysymys, että mitä normi-ihminen omassa... Miten? Ei, kato molemmissa. Hetkinen, mä löydän tuon kysymyksen, mikä nyt tuolla on ensimmäisenä. Eli Josefiina kysyi tällaista, että minua kiinnostaa kuulla enemmän, mutta pitäisi myös saada kollegoja mukaan. Onko mahdollista järjestää tapaaminen muiden kenen kanssa, Motivan kanssa? Onko mahdollista saada? No niin, täällä on Piialla. Pia haluaa tähän väliin sanoa. Joo, eli tosissaankin Lampissa ollaan tässä todella aktiivisesti oltu mukana jo ihan tuon kursorinkin kanssa silloin näitä ensimmäisiä työpajoja fasilitoimassa. Ja todellakin meillä on jo ensi syksyksi suunnitteilla tämmöisiä niin kuin pienimittakaavaisia auditointeja tai muuta, niin tässä näen, että mielellään ollaan mukana näissä keskusteluissa, että tuntuu, että tekijät loppuu ja näitä ideoita iloksemme on ihan valtavasti mukana. Kiitos Pia. Sitten mä otan toisen, mikä on tullut tänne chattiin, niin kysymyksen, että mitä normi-ihminen omassa taloudessa voisi edistää kiertotaloutta muuten kuin kierrättämällä? Kuka tästä osaisi vastata? Osaako Pia?
Joo. Oikeastaan tässä nyt törmätään siihen ensimmäiseen asiaan, mikä aina tässä kiertotaloudessa Kyllä, ilman muuta. on se, Ja sitten myöskin nämä meidän aluekoordinaattorit on hyviä keskustelukumppaneita. Missähän päin Josefin vaikutat? Oletko siellä Lahden suunnalla? Vai? Ensimmäinen mielikuva ihmisille, kun ruvetaan puhumaan kiertotaloudessa. Niin. Mutta ihan Lahdessa, niin, niin sanottu normi-ihminen. Lahdessa ei tällä hetkellä, tai on kursorin pystytään miettimään jo siitä lähtien, että mitä me ostetaan, minkälaisia ne tuotteet on, tarvitaanko me ylipäätänsä niitä tuotteita. Valtavalla voimalla on koko ajan tulossa kaikenlaisia yhteisöpalveluja, eli ei tarvitse jokaisen kotitalouden omistaa sitä porakonetta. Niitä löytyy jo ihan tällaisia olemassa olevia vuokraussysteemeitä, Facebookit toimii, on tori.fi ja kaikkea tällaista kyllä löytyy. Ja ehkä se on se niin kiertotaloudessa ylipäätänsä, niin on se tavallaan se ennakointi ja suunnitelmallisuus, minun nähdäkseni se yksi suuremmista asioista. Huomioida kaikki vedet, energiat, materiaalivirrat, ruokahävikki ja kaikki osa-alueet ja liikkuminen, mitä meidän niin kuin elämään kuuluu. Että valtavasti on erilaisia mahdollisuuksia tähän. Tuleeko mitään mieleen Paulalla, Ilkalla, Riitalla lisättävää? Vai? Kiitos Paula. No niin, otetaanpa tuosta listasta Ilkalle seuraava kysymys. Eli tässä on tällainen kysymys tullut, kun mitä hyötyä resurssitehokkuudesta voi olla yrityksellemme? No ihan samoja asioita tuli mieleen, että toki sit myöskin niin kuin näitä tämmöisiä niin kuin just sen sijaan, että hankitaan vaikkapa se auto, niin on näitä niin kuin palveluita, mistä voi saada auton käyttöönsä sitten vaan silloin, kun tarvitsee ja tämän tyyppisiä jakamisalustoja tosiaan, mutta niitähän tuli kyllä mainittua tuossa aikaisemminkin, eli kyllähän se kuluttaja on tässä itse asiassa niin kuin avainasemassa tässä niin kuin kiertotaloudessa, koska jos kuluttajat alkaa vaatia sitä, että ne tuotteet on ensinnäkin niin kuin kestäviä ja ne on niin kuin, niitä voidaan päivittää ja niin poispäin, eli se niiden käyttöikä ensinnäkin olisi niin kuin pidempi. Ja myöskin se, että kuluttajat niin kuin valitsisivat sellaisia tuotteita, sitten ne saattaa maksaa hieman enemmän, mutta sitten taas pitkässä juoksussa ne luultavasti tulee halvemmaksi. Eli nämä on niin kuin, se on myöskin sitä, että jos kuluttaja vaatii, niin silloin teollisuus tekee. Eli molemmin päin. Tuleeko Ilkalle vielä jotain?
Tuossa oli varmaan se keskeisin sisältö. Jos jaetaan nyt vaikka resurssit sitten Joo, kiitos. materiaalitehokkuuteen ja energiatehokkuuteen, Onko muilla näiden raadissa resurssien asiantuntijoilla lisättävää? taloudelliseen käyttöön, niin suoraanhan se lähtee niin suorista Ei kustannussäästöistä taida yritykselle. olla. Mutta suorien Tässä taisi tulla saman kustannussäästöjen tien lisäksi tämä, myös sitten täällä on tämmöisiä neloskysymys on vähän tätä, mitä se jo käsittelitkin, hyviä esimerkkejä resurssitehokkuuden hyödyntämisestä liiketoiminnan kannalta. liittyviä Siinä tulikin jo osa mainittua. tulevia. Olisiko vielä Mutta myöskin mitään? sitten materiaali- ja energiariippuvuuden vähentäminen. Niin. Että jos päästään niistä hankalista raaka-aineista esimerkiksi eroon, niin on helpompi hankkia ne tarvittavat materiaalit. Resurssitehokkuus voi tuoda uutta liiketoimintaa, uudenlaisia tuotteita sivuvirroista, uudenlaisia palvelutuotteita, joita yritys voi tarjota. Jätteiden muodostumisen lisäksi muita Samoin Sitran kiertotalouden kiinnostavimmat listalla löytyy myös tosi paljon yrityksiä tähän liittyen. Esimerkiksi voisi mainita tämän REC Alkalinen, joka hyödyntää alkaaliparistoista, tekee hivenaineita, käyttää sitä kasvien lannoitteena. Eli löytyy paljon ihan konkreettisia esimerkkejä mennään tuohon, että monesta paikasta. Mitä kunta voi tehdä. Niin siihen liittyen myöskin, että jos kunta esimerkiksi julkisia palveluita kilpailuttaa, tuo sinne tämmöisiä resurssitehokkuuteen tai kiertotalouteen liittyviä Ei ole tullut vielä osallistujilta lisäkysymyksiä, niin mennään näitä etukäteiskysymyksiä vielä läpi. Eli Riitalta nyt kysyisin tämmöistä kuin hyviä käytännön esimerkkiä alusta- ja jakamistaloudesta. Joo, eli näitä löytyy myös täällä tosiaan kiertotalouden kiinnostavimmat listalla ja niitä on itse asiassa yllättävän paljon. Eli mä aikaisemminkin mainitsin jo tämän Rescue- ja Lunchy-palvelut, jotka myy näitä ravintoloiden annoksia. Sitten on Maapörssi esimerkiksi, joka koordinoi maamassojen käyttöä ja saa niitä hyötykäyttöön. Sitten autojen vertaisvuokrapalveluita löytyy Share It Blockscar, missä pystyy itse laittamaan oman auton Huutonet. No niin, ja mä hävisin näköjään jonnekin tässä välissä. No niin. Olen varmaan takaisin langoilla. Joo, kyllä nyt. Nyt ainakin täällä kuuluuko osallistujilla? Joo, pahoittelut. Yhteys jostain syystä hetkeksi katkesi. Mutta oletan, että jäätiin tuohon tori.fi ja Huutonet, eli kuluttajille suunnattuihin näihin jakamisalustapalveluihin. Eli aika monta erilaista palvelua on jo tarjolla eri sektorilta. Joo, kiitoksia. Joo. Olisiko muilla lisättävää? Ei. Pia? Kyllä, tuossa esimerkkejä löytyy varmasti ja lisää on tulossa ihan valtavalla vyöryllä koko ajan, että siellä on valtava kehitysbuumi ja potentiaali myös niin kuin
uusille tuotteille ja ideoille ja yrityksille. Että luulen, että tämän vuoden aikana jo saadaan paljon taas uusia esimerkkejä eteen. Joo. Sitten on tullut kysymys tuolta, että miten tuonne Sitran listalle voi päästä mukaan? Millä kriteereillä mukaan haluvia yrityksiä arvioidaan? Eli sinne voi kuka tahansa ehdottaa. Siellä on ihan tällainen nettisivuilla lomake, mihin voi ehdottaa. Ja sitten niitä käydään läpi ja siellä on erilaisia kysymyksiä yrityksille, että miten heidän toimintansa liittyy kiertotalouteen. Siihen on pyritty nostamaan mahdollisimman laajasti eri sektoreilta, eri kokoisia yrityksiä, eri vaiheissa olevia yrityksiä ja sitten ehkä niputtamaan myös yrityksiä, jotka tekee ihan samoja asioita. Eli sinne kannattaa vaan rohkeasti laittaa ehdotuksia, niin niitä kyllä käsitellään siellä läpi, että siellä kaikkia ei nyt pystytty tähän 54 käymään läpi, että siellä on vielä osa, jotka on lähettänyt ehdotuksia nyt keväänkin aikana, niin on vielä siellä mahdollista päästä sille seuraavalle niin kuin syksyn listalle. Mutta tarkoitus tosiaan mahdollisimman laajasti löytää niitä yrityksiä, että ei välttämättä niin kuin samalta sektorilta nosteta ihan kaikkia kiertotaloustoimijoita siihen listalle, vaan yritetään valita ne niin kuin kiinnostavimmat siihen listalle. Kiitos Riitta. No sitten Ilkka mainitsikin jonkun esimerkin tästä, että miten kunnat tai kaupungit voisivat tukea tai osallistua kiertotalouden edistämiseen. Kyllä kuuluu, kiitos. Joo, kuulunkohan minä vielä? Piialla on täällä. Mulla on hyvä nostaa käsi Tässä tuli myöskin aiemmin tämä symbioosiajatus kuntien ja yritysten välinen. Kiitos kun nostit Lahden esille tässä ja tosissaan paljon tehdään tässä PPP-sektorilla yhteistyötä Lahden kaupungin kanssa ja osallistutaan erilaisiin työpajoihin. Sitten ehkä isoin sellainen olisi kiertotalouden huomioinnin me saataisiin tätä nimenomaan täällä niin kuin eli kuntalaisten kunnat on isoja julkisia elämään tämä kiertotalous ja kyllä sinne kilpailutukseen voidaan laittaa kiertotaloutta koskevia ehtoja. Varmaan jo ensi syksynä semmoisia isoja tavallaan jalkauttamistempauksia, että kyllähän me jo tiedämme nämä asiat. Nyt esimerkiksi liikennepalveluissa biokaasupussit
Tai siis, että Sitrankin kanssa myös ollaan käyty näitä niin neuvotteluja, okei, hyviä toimenpiteitä ja ideoita ja välineitä on jo olemassa, mutta se, että miten me oikeasti saadaan niitä jalkautettua isoon massaan. Vaikka ruokapalveluissa. Siinä meillä on erilaisia tempauksia ja ajatuksia hankintoihin liittyviä asioita. Tulossa yhteistyössä nimenomaan kunnan toimijoiden kanssa. Niin se hankinnat on yksi puoli, sitten kiitos Pia. Viestinnällinen. Olisiko Lahtihan esimerkiksi on mukana tässä Paulalla mitään? Kuntien verkostossa, eli kestävyyskuntien edelläkävijäverkosto, jossa sitten voidaan taas sitten kunnille antaa tietoa kiertotaloudesta. Ja vielä lisäksi kaavoituksen kautta vaikuttaa, edistää kiertotaloutta. Näin nopeasti mieleen tulevat asiat. Mä voisin vielä lisätä. Ole hyvä, Iita. Joo, kiitos. Niin, että kunnilla on myös tällainen tosi hyvä paikka houkutella yrityksiä ja muuta, eli lähteä tällaisella asiakaslähtöisellä näkökulmalla, että tehdä se mahdollisimman helpoksi tulla juuri heidän kunnan alueelle ja tehdä yhteistyötä siellä, että jos on joku paikallinen tietenkin teollisuuspuistokoordinaattori, joka pystyy sitä koordinoimaan, mutta jos kaikkialtahan sellaisia ei löydy, niin sitten joku sieltä tavallaan kunnan puolesta, joka pystyy helpottamaan sen yhteistyökumppaneiden löytymistä ja kaikesta byrokratiasta selviytymistä ja muuta, niin tällä on kuitenkin tosi iso merkitys sille, että esimerkiksi tällaisia teollisia symbiooseja saadaan syntymään. Mä luulen, että eli tarjotaan sitten sen lisäksi niille yrityksille palveluita, niin sitten tarjotaan myös niille tuleville mahdollisille asukkaille helposti ne palvelut, eli tavallaan muuttaa sen, tai ajattelee sitä tällaisena markkinointina ja asiakaspalveluna. Erilaisten toimijoiden yhteistyön kehittämistä, niin siinä on paljon mahdollisuuksia. Eli ei tosiaan pidä vaan katsoa. Tuossa oli jo yksi kysymys, mutta me luvattiin siihen palata, kun nämä esitykset on tosissaan nyt saatavilla tuolla sitten meidän sivuilla. Yhteistyötä eri tahojen kanssa, ja kunnilla on toki sitten tässä on tullut sellainen, mäpäs otan tuosta semmoisen kysymyksen, että onko joku onnistunut tekemään pitkäaikaisia kuluttajatuotteita kannattavasti? Tästä jo hiukan pohdittiin, mutta otetaan tähän webinaariin tämä kysymys vielä esille, että Riitta, aloitatko sinä vaikka? Joo, voin aloittaa. Joo, todettiin siinä, että erityisesti tällaiset design-tuotteet, mitkä on onnistuttu tekemään niin ajattomaksi, että ne kestää tätä aikaa sekä sen designin että sitten myös näiden materiaalien osalta, niin ne voisi olla sellainen hyvä esimerkki. Ja tässä tietenkin vaateteollisuuden puolelle ehkä Marimekon voi nostaa esille ja Vuokon noi tuotteet on vieläkin hyvin haluttuja. Ja sitten huonekalujen puolella niin tietenkin Alvar Aallon suunnittelemaa, samoin Muurametta ja muuta, niin ne on kyllä hyvin pitkäaikaisia, joiden arvo on säilynyt ja ne on tehty niin kestäviksi. Niihin moneen saa myös varaosia ja korjauspalveluita. Eli kyllä niissä ainakin koen, että on onnistuttu. Sitten joku nosti vielä esille nämä Finlaysonin uudet Jeesuslakanat, mutta niistä nyt ei vielä tiedetä, että kuinka kestävä se on, että onko niin kuin markkinoidaan niin ikuinen. Niin, tuli mieleen, että osa tuotteista ennen muinaanhan puhelimetkin kesti tai jääkaapit tai mitkä tahansa kesti kauan ja nythän nämä tuotteet on jo tehty silleen, että ne ei saa kestää kauan, että toivottavasti mennään toiseen suuntaan nyt sitten.
Juuri näin. Joissain asioissa olisi hyvä palata kyllä sellaiseen vähän niin kuin sodan jälkeiseen niukkuuteen ja siihen ajatusmaailmaan, että mitään ei hukattu ja asiat tehtiin niin hyvin, että ne isältä pojalle, äidiltä tyttärelle. Kyllä. Pia täällä nosti. Joo, tähän voisin lisätä tosissaan sen, toi oli hyvä, että nostettiin toi kestävät tuotteet ja varaosat ja muuta, että se on varmaan yksi kiertotalouden tulevista myös. Kun entistä enemmän syntyy jälleen uudestaan sitä korjausliiketoimintaa siellä kanssa. Eli korjataan mieluummin kuin heitetään kaatopaikalle. Sitten yksi esimerkki, mikä tässä on, että onko kukaan pystynyt tekemään kestäviä tuotteita ja niistä liiketoimintaa, niin tuolla Amerikassahan on nyt tämmöinen Buy Me Once-sivusto, jossa löytyy tällaisia niin sanottuja ikuisia tuotteita ja siellä on esimerkkejä vaatteista, keittiövälineistä, leluista, sateenvarjoista, matkalaukuista, ihan mistä vaan, että en ole itse käynyt siellä vielä silleen hirveän syvällisesti tutustumassa, että onko se totta, mutta ainakin tämän liikkeen perustaja, tämä Tara Hutton on pystynyt tekemään siitä itselleen erinomaisen liiketoiminnan, että siinä on valtavat potentiaalit ja sitten mitä tutustuin muuten, niin myös EU:ssa on vahvasti tulossa sellainen kestävän kehityksen näkökulma ja nimenomaan tämmöistä loppausta näiden tuotteiden ja tavaroiden kestoikien pidentämisen puolesta kyllä käydään myös ihan sillä tasolla, että en tiedä mikä on ikuisesti kestävä tuote ja näin, mutta että kyllä sinnekin tämä kiertotalous kyllä käy oikein mainitusti ja sen arvo. Voiko 3D-printeriä pitää kestävänä tuotteina, kun siitä voisi aina uudestaan uusia näitä materiaaleja, että ensiksi se olisi vaikka joku vauvan lelu ja sitä pikkuhiljaa lapsen kasvaessa muutettaisiin sitä raaka-ainetta. Voisiko siitä nyt olla pelastus? Ei. Henkilökohtainen mielipide. Joo, kiitos. Ja katsotaan nyt sitten. Täällä on tällainen kysymys vielä, että millaisia esimerkkejä on onnistuneesta ravinteiden kierrosta yritystoiminnassa? Saisiko tähän joku vastata? Onko siellä muita nämä linjoilla? No mä voin vaikka aloittaa, jos muut ovat mykistyneet sinne. Vai olitko Pia sanomassa jotain? No anna tulla vaan, kyllä. Joo. No siis biokaasulaitokset ja kaikki biokaasuliiketoiminta ja siihen liittyvä ravinteiden kierrätys niin on jo ihan onnistunutta yritystoimintaa tällä hetkellä. Sitten tämä särkivalmisteet, esimerkiksi apetit ja kalatalojen tällaiset särkituotteet, minkä avulla poistetaan ravinteita noista järvistä. Soil Foodilla on kokonaisvaltainen palvelu, joka optimoi tätä ravinteiden käyttöä pellossa ja kierrätysravinteita. Ja kuten siinä mun esityksessäkin oli, että kyllä ravinteiden kierrolla niin on iso taloudellinen arvo ja mahdollisuus Suomessa, että se oli laskettu yli 300 miljoonaan, että jos ei, ja sitä ei ole todellakaan kaikkea niin kuin hyödynnetty, että oli niin kuin hyödyntämätön potentiaali Suomessa. Eli kyllä löytyy mahdollisuuksia. Joo, kiitos. Entäs Paula, osaatko sanoa tähän vielä jotain?
Ja Joo, ja Piialla Pia oli. voi jatkaa täällä. Tietysti tuolla, jotenkin pitää ehkä itsestään selvänä, niin tuolla jätevesilietteiden ja siellä käsittelyssä myös tämä on kuuminta hottia nykyiset tutkija ja jopa saadaankin sieltä niin kuin, jo siitä niin kuin ravinteet talteen paremmin. Että aikaisemmin se on toiminut niin, että on viety se esikäsittelyn jälkeen sitten pellolle se, joka tietyllä tasolla onkin sitä kiertoa, mutta vielä siellä tulee paljon niin kuin sofistikoituneempia menetelmiä varmasti jatkossa. Ja pitää nyt sen verran mainostaa tässä myös Sitraa, että Sitra on tehnyt erinomaisen tämmöisen opuksen tästä julkaistu näköjään 2015 ravinteiden kierron taloudellinen arvo ja mahdollisuudet Suomelle. Että siellä on kyllä nämä minun mielestäni aika todella hyvin esitetty esimerkkejä ja tuotu sitä arvoa esille tässä teoksessa kyllä. Joo, kiitos. Nyt näyttää, että nämä kaikki kysymykset on käyty läpi, mitä on ennakkoon tullut. Tässä joku on, mikä on kahteen kertaan niin kuin vähän sama asia. On niin kuin todella Hetkinen, tuolla Päivi sanoo niin kohta tästä kierrätysmateriaalista oli tämä kysymys, että miten varmistetaan, että tuotteissa käytettävät materiaalit ovat kierrätettävissä vielä 30 vuoden päästä. Tämä kysymys pitäisi jäädä väliin. Hyvä keino. Kuka haluaisi vastata? Esimerkkejä todellakin löytyy paljon ja hyvin tärkeä asia. Kiitos. Tuossa oli vielä yksi, joka oli tässä äsken, oli tämä kierrätysmateriaalista, sitten oli tämä vuokrauksesta, tuli tämmöinen kysymys, kun että miten laaditaan tuotteelle 30 vuoden vuokrasopimukset, joka kattaa kunnossapidot, huollot, korjaukset, vaihdot ynnä muut? Onko tällaiseen kysymykseen minkälaisia ajatuksia tai vastauksia? Niin. Pia, aloitatko? No, Pia voi tässä, että on kyllä kinkkinen kysymys ja todellakin en ole lakimies tai lakinainen, mutta kyllä näitä esimerkkejä on kun lähtee niin kuin perkaamaan, ei pelkästään täältä kiertotalouden puolelta mutta että vaikka joku esimerkiksi konehan myy tuotteensa niin, että siihen tulee mukana se sopimus tästä huollosta ja kaikista mitä siihen liittyvästä toiminnasta. Ja tämä varmasti on yksi myös niitä niin kuin kasvavista bisneksistä tulevaisuudessa, että ei myydä pelkästään sitä tuotetta, vaan myös siihen liittyvä huolto ja kunnossapito ja myös tämän niin kuin rikkoutumisen ennaltaehkäisy ja muuta ja siihen reagointi, mutta en uskalla missään nimessä sanoa, että miten sellainen sopimus laaditaan, mutta varmasti sellaisia esimerkkejä, kun lähtisi oikein penkomaan, niin tuolta löytyisi. Onko muilla, onko Riitalla, Ilkalla tai Paulalla tähän mitään kommentoitavaa? No, ehkä mä lähtisin kanssa miettimään sitä myös niin, että se, jolle tekee noin pitkän vuokrasopimuksen, niin se on jollain tavalla niin kuin modulaarisesti suunniteltu, että sä pystyt niin kuin takaamaan, että sä pystyt vaihtamaan siitä jotain osia niin, että se pystyy tosiaan 30 vuotta olemaan käytössä.
Sen lisäksi niin kuin miettiä sitä niin kuin päivitettävyyttä, siis myös näiden fyysisten komponenttien, mutta mahdollisten kaikkien softan ja muun päivitettävyyttä, että miten se saadaan pidettyä ajan tasolla. Samoin kuin kaikki energiatehokkuuskysymykset ja materiaalikysymykset. Kyllä mä uskon, että se on mahdollista, mutta toki pitäisi vähän olla futuristi ja nähdä, että tarvitaanko tätä kyseistä tuotetta vielä 30 vuoden päästä. Kiitos. Olisiko Mm. Joo. Kiitos. No niin, aika rientää, eli mä katsoin tuota kelloa, että se on tuollainen 3:10 ja 4:00 me tätä lopetetaan, niin tässä olisi varmaan nyt tämmöinen ihan yhteenveto, jonka Pia hienosti. Katsotaan nyt miten hienosti. Niin. Joo. No niin, kiitoksia kaikille sillä puolella ja täällä vieressä, että tämä on minusta hyvä esimerkki kiertotaloudesta, tällainen webinaari. Että pystytään järjestämään asiantuntijaa ja vaihtoa ja tiedonjakoa ja muuta sitten näin, että ilman, että tarvii kenenkään matkustaa sieltä työpaikaltaan yhtään mihinkään. Ja kiitos Päiville, kaikki sujuu erinomaisesti. Aina vähän jännittää nämä tämmöiset uudet teknologiat, mutta ollaan kohta jo voiton puolella ja saatu tämä kunnialla pakettiin. Kuultiin tosissaan musta hyviä alustuksia näistä kiertotalouden perusteista ja Riitta Silvennoiselta erityisesti näistä kiertotalouden tiekartasta ja tosi kiva, hienoa ja mahtavaa, että Sitra on ottanut tässä kiertotaloudessa näin tämmöisen hyvän roolin ja toimii siellä omalta osaltaan siellä puolella veturina. Kuten niin kuin Motiva on sitten löytänyt tuosta Fissistä tämmöisen erinomaisen lanseerattavan tuotteen, jossa ihan oikeasti päästään sinne niin kuin aitoihin esimerkkeihin ja olemme pystyneet todentamaan tuonne yrityksien puoleen ja kansalaisillekin, että sillä oikeasti on merkitystä ja se on mahdollista. Ja valitettavasti, vaikka miten olemme humaaneja ihmisiä, niin rahasta tätä talouttamme edelleen pyörittää, että ne on erittäin hyviä noi Sitran ja Motivankin esimerkit, se, että miten paljon siitä saadaan oikeasti hyötyä. Ja ympäristöihmisenä tietysti lämmittää se, että sen rahallisen hyödyn niin kuin ohella maailma pelastuu ainakin osittain. Ja mitäs mulla muutama tässä tein muutamia muistiinpanoja, mutta sitten aina vei teidän puheet, ajatukset muualle ja ei ihan kaikkea pystynyt. Vielä tuossa tosissaan hyviä pointteja oli mun mielestä, että näistä teollisista symbioosista oli hyviä esimerkkejä siitä, mitä ne on. Ja muistutus siitä, että teolliset symbioosit ja siellä käytettävät periaatteet niin eivät kosketa pelkästään sitä teollisuutta. Et tuotiin esille nämä agrotalous ja ihan tavallinen kansalainen kunnan roolit siellä. Että tämä on hyvä aina muistuttaa, kun vähän hämäävästi ehkä puhutaan aina teollisesta symbioosista, vaikka se käsittää tämän koko tavallaan ketjun ja kaikki me ihan tavan kansalaiset huomioiden siellä kanssa. Ja ihan tosi hieno oli myös Motivan toi Fissi-koordinaattoreiden edustus, että siellä tosissaan koko Suomi on kohta tässä uskossa ja toivottavasti saadaan ja varmasti saadaankin hyviä uusia esimerkkejä siihen ja entistä enemmän sitten sitä kattavuutta ja niitä tuloksia ja euroja ja ympäristöä sitten säästettyä. Ja
yhteistyötähän tämä vaatii ja tämä on yksi esimerkki siitä, miten tätä yhteistyötä tehdään asiantuntijoiden ja ihan yritysten ja toimijoiden ja opiskelijoiden välillä, että jatketaan jokainen tahollamme, mutta sitten myös yhdessä, että eiköhän oteta vielä uusiksi tällainen webinaari joskus tässä vielä viisastetaan, että hirveästi kovasti kaikille osallistujille kiitoksia ja hyvistä järjestelyistä myös. Ei tarvinnut itse yhtään jännittää, että toimiiko nämä vai ei, kun oli Päivi rinnalla. Kiitos. Joo, kiitos Pia ja kiitos ihan omasta puolestanikin kaikille Riitalle ja Paulalle ja Ilkalle ja tietysti meidän osallistujille hyvistä kysymyksistä ja kuten Pia sanoi, niin me tämän 2 vuoden hankkeen aikana niin me tehdään yrityksille koulutuksia ja näillä katsotaan näitä uusia menetelmiä ja mitkä sitten soveltuu justiin yritysten käyttöön, että kokeillaan ja pilotoidaan ja sitten saadaan niitä malleja. Ja meihin voidaan ottaa yhteyttä. Osallistujille sanon, että meillä on noin meidän yhteystiedot siellä meidän hankkeen lamp.fi kiertotalousosaamista, niin siellä on meidän yhteystiedot, että meihin yhteyttä, jos te haluatte jotain koulutuksia ja tosissaan ei muuta kuin 1000 kiitokset ja nyt nähtävästi sitten tämä meidän webinaari loppuu ja yhteydet katkeavat, että vielä kerran kiitoksia. Olisiko jotain vielä kommentoitavaa kelle? Ei, tuolla Riitta ainakin pudisteli päätään. Entä Ilkka ja Paula? Kiitos. Kiitos. Joo, hei hei. Hei.